Mother, I tried to do right. Eka luokalla sitä kesti 9 vuotta. Ja se alkoi oikeastaan siitä, että mulla ei ole isää, joka on kuollut silloin, kun mä oon ollut 1 vuoden ja 4 kuukautta. Sitten koulukaverit kiusasivat mua siitä tosi paljon. Ja sitten se oli siitä ekasta luokasta ihan sinne 9. luokkaan asti sellaista. Ei nyt päivittäistä, mutta kyllä se aika pitkälti joka viikko sitä tapahtui. Kiusaamista tapahtui muuten, siis se oli fyysistä, tönimistä, jätettiin porukan ulkopuolelle. Sitten se oli henkistä kiusaamista, haukuttiin. Pahin on ehkä, mitä nyt tälleen muistaa, niin mua haukuttiin kuoraan lapseksi. Mikä ei ehkä nyt 7-vuotiaan lapsella ole hirveän kiva nimitys. Sitten oli ihan kaikkea siis sellaista, että kun oli ala-asteella oli luokkabileitä, niin sain kutsun niihin bileisiin, mutta sitten mä en päässytkään niihin bileisiin mukaan. Sitten oli fyysistä kiusaamista, eli tönittiin, potkittiin, otettiin reppu, heitettiin se ojaa. Mitähän muuta on ollut? Lumipalloja, lumipesut. Sitten aina, jos koulun jälkeen oli jotain kerhoja yömmässä muita vastaavia. Sitten niissä oli aina ne tietyt semmoiset porukat, ketkä klikkiyty. Ja sitten mut jätettiin aina niiden porukoiden ulkopuolelle. Et aika pitkälti yksin sai sitten olla. Koulukiusaaminen on vaikuttanut mun itsetuntoon aika pitkälti siis silleen, että mulla meni monta vuotta silleen, että mulla on sellainen tunne, että mä en ole millään tavalla hyvä ihminen tai että mä en riitä mihinkään, että mä oon ihan suorastaan paska. Että ihan sama mitä mä teen, niin mä ryssin sen. Että vasta ehkä niinku 20-vuotiaana mä aloin niinku hyväksyä itseni sellaisena kuin mä oon. Ja olevan niinku sellainen ihminen, mistä mä itse tykkään. Se myös koulukiusaaminen vaikutti myös sillä tavalla, että mulla on hirveän vaikea luottaa ihmisiin. Mä en millään tavalla luota ihmisiin, jos mä tapaan jonkun uuden ihmisen, niin mun ensimmäinen ajatus on edelleen, että se haluaa tehdä jotain pahaa mulle. Mut sit siinä on kääntöpuolena se, että sitten kun saa mun luottamuksen ja mä luotan siihen, että minun ihmiseen täysin, niin se on vähän semmoinen French for life, että sit mä oon loppuun asti ja seison rinnalla ihan sama mitä tapahtuu. Country, I'm just a stranger to you.